Nyt ollaan täällä Haaparannalla menossa suoraan Ikeaan, jos näitte tuosta. Ja meillä on toinenkin tyyppi menossa. Ja me mennään nyt Ikeaan ja Ikeasta suoraan sitten tonne hakee karkkia. Ja en tiedä mitä sitten säritä tuuli tulee. Me mennään ihan just sisälle, että sitä ei tarvi. Mennään ihan just. Minne me mennään? Täältä suojatietä mennään. Nyt ollaan melkein Ikean täällä. Mennään tästä. No Ikea. Täältä. Näin. Mitä siellä sinne? Ai täällä. Nyt. Nyt ollaan täällä Ikeassa. Hyvä tuoli. Tässä. Ihan hyvä. Hyviä, hienoja tyynyjä. Nyt otetaan sitten, että nuokin tulee tuolta. Mutta nähdään joskus vähän myöhemmin, se olisi moi moi! Moi!